Luottamusmiesjärjestelmän lisäksi on TOOLin jäsenillä myös muita lukuisia jäsenetuja, jotka ovat todella rahanarvoisia. Esimerkiksi jokainen TOOLin jäsen kuuluu automaattisesti opettajien työttömyyskassaan, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että erilaisissa tilanteissa, kuten esimerkiksi lomautuksessa, opettajalla on oikeus ansiosidonnaiseen työttömyysturvaan. TOOLi julkaisee Toolilainen-lehteä sekä sähköisenä että paperisena versiona 4 kertaa vuodessa. Tämä on monelle jäsenelle erittäin hyvä tiedonkulkukanava. Tämän lisäksi myös tietoa saa sähköisistä jäsenkirjeistä, jossa kerrotaan edunvalvonnasta ja koulutuspolitiikan lisäksi myös erilaisista jäseneduista. Opettajalehti tulee myöskin kaikille TOOLin jäsenille. Myös etuihin kuuluu erilaiset vakuutusedut, jotka ovat muun muassa matkatavaravakuutus, matkavakuutus sekä vapaa-ajan tapaturmavakuutus. TOOLin jäsenet ovat myöskin oikeutettuja OAJ:n loma- ja virkistyspalveluihin, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että on mahdollisuus vuokrata edulliseen hintaan OAJ:n omistamia lomamökkiosakkeita.